Hauraunat merkitsee minulle sitä toiveiden täyttymistä, mikä joskus, kun radiota ensimmäistä kertaa avasin, niin äänien summaamista yhteen ja nautiskelua siitä, kun ne muodostavat komean kokonaisuuden. Hauraunat merkitsee mulle kuitenkin oppikoulua jossakin määrin. Mä oon saanut työskennellä aika monien alan osaajien kanssa tässä paikassa. Ne on vaihtunut tuossa matkan varrella. Mä oon päässyt kokeilemaan, tekemään kaikkea, melkeinpä kaikkea mahdollista. Hauraunat merkitsee minulle paikallisen radiotoiminnan uranuurtajaa ja aloittajaa vaikeissa olosuhteissa. Sittenkin selvinnyttä toimijaa, jolle toivotan kaikkea hyvää ja onnellista tulevaisuutta. Luultavasti vielä ja viimeistä jakoa tehty tässä paikallisessa radiopelissä. Terve Harri. Oltais tässä ovella, tuutko avaamaan? Siis säkin oot ovella. Me ollaan siis tässä Yliopiston kadun puolella. Artukaisissa. Okei, nähdään kohta. Auran aallot on turkulainen paikallisradio. Asema aloitti toimintansa 7. syyskuuta 1985 Yleisradion monopolin murruttua. Ollen näin yksi Suomen ensimmäisistä kaupallisista radiokanavista. Toimiluvan hakijana toimi Näkövammaisten keskusliiton ja Turun Sanomalehtimiesyhdistyksen perustama Turun paikallisradio Oy. Ensimmäiseksi päätoimittajaksi tuli Markku Heikkilä. No kun näitä hakijoita sitten ilmaantui, kun huomattiin, että hei, sitähän siis valtioneuvosto tuli tehneeksi sellaisen päätöksen, että niitä lupia saa hakea kuka tahansa. Että jos kerran vapautetaan, niin vapautetaan sitten ihan oikeasti. Syntyi semmoinen periaatepäätös, että niitä lupia ei alkuvaiheessa annettu näille suurille maakunnan toimijoille. Se tarkoitti sitä, että Turun Sanomat ei voinut saada täällä paikkakunnalla lupaa, vaan se piti antaa jollekulle muualle. Hakijoita oli koko maassa paljon enemmän kuin mitä lupia oli ajateltu antaa. Ja jäljelle jäi semmoisia hakijoita, joita ei oikeastaan voinut sivuuttaa, kuten Näkövammaisten keskusliitto. Että sä voi sanoa sokeitten järjestölle, että ei te nyt tarvitse radiota, koska juuri hehän tarvii radion. Ja toisaalta sitten meillä oli Sanomalehtimiesten liiton Turun osasta, Turun Sanomalehtimiesyhdistys, joka halusi myös lupaa. Ja aika vaikea sanoa journalismin ammattilaiselle, että ei tekään tarvitse mitään radiolupaa. Ja nyt kun meillä on nämä pari toimijaa, niin joku sai älyväläyksen, että hei, että kokeilkoot ne sitä yhdessä. Ja nämä yhdistettiin, nämä luvat tehtiin kaksi hyvin toisistaan poikkeavaa ryhmää tekemään sitä yhdessä. Minkälaisen päätoimittajan olo oli silloin perustamisen aikaan? No se oli, siis meitä oli puolenkymmentä toimittajaa, jotka tuli erilaisista piireistä. Siinä oli muutama Yleisradion toimittaja, toimituspäällikkönä oli Kaija Väisänen, joka on nykyään myös puolisoni. Ja me oltiin niin kuin sit ikään kuin se toimituksellinen johto. Ja sitten oli Yleisradiotaustaisia, lehdistötaustaisia ja sitten ihan opiskelijataustaisia ihmisiä. Ja kauhea tekemisen ja semmoinen riehumisen palo siis, että tehtiin kaikkia mahdollista ja hullutuksia ja otettiin liian suuria paloja, käynnistettiin kuunnelmatuotanto, urheilukilpailujen suorat selostukset, valtuuston selostaminen suorana. Ensimmäiset suuret ongelmat asema kohtasi vuonna 1993, kun Auran aalloille langetettiin 3 000 000 markan takautuvat tekijänoikeusmaksut Gramexin toimesta. Auran aallot oli monien paikallisradioiden tapaan jättänyt kyseiset maksut maksamatta vuodesta 1987 lähtien, koska radiot pitivät maksuja kohtuuttoman suurina. Jupakan seurauksena Auran aallot hakeutui yrityssaneeraukseen. Konkurssiuhan alla olleen aseman pelasti TS-yhtymä, joka osti enemmistöosuuden Turun paikallisradio-osakeyhtiöstä. Kesällä 2001 Auran aaltojen toimitilat muuttivat Aurajoen rannasta ydinkeskustaan, jossa asema toimi seuraavat 10 vuotta. Syyskuussa 2011 TS-yhtymä halusi keskittää kaikki toimintonsa saman katon alle, jolloin myös Auran aalloilla oli edessä muutto Artukaisiin, vastaremontoituun mediataloon. Sinne mekin nyt suuntaamme etsimään nykyistä ohjelmapäällikköä Harri Kujalaa. No niin, nyt ollaan täällä Artukaisissa. Mennään katsomaan, jos löydettäis täältä TS-yhtymän tiloista Harri vähän paremmin.
toimisto. Miltäs nämä uudet tilat nyt on tuntunut? Loistavat nämä tietysti on, vaikka tilat ovat ehkä hiukan pienemmät, mutta erittäin toimivat. Ja tässä on nyt lähdössä käyntiin tämä lehden kanssa yhteistyö, joka on nyt vielä alkutekijöissä ja suunnitteluvaiheessa, mutta sitä tässä innolla odotellaan, että miten päästään monimediaa oikeasti tekemään lehden, television, netin ja radion kanssa. Toi sun työnimike ohjelmapäällikkö, niin mitä se tarkoittaa nykyaikaisessa radiossa? Minä valitsen musiikin kahdelle kanavalle ja sitten teen nämä tämmöiset ohjelmakartat ja sijoitukset ja profiilit ja lähinnä kohderyhmämäärittely ja profiilimäärittely ja musiikkia, haastateltavia ja vieraita ja tämmöistä. Paikallisena radiona me ei kannata kilpailla valtakunnallisia vastaan. Meillä on kuitenkin pienemmät resurssit ja vähemmän ihmisiä, että me ei pystytä sisällöllä muutoin näitä valtakunnallisia kanavia haastamaan. Niin meillä ei voi olla kuitenkaan tämmöistä samaa formaattia kuin valtakunnan radiolla. Oma segmentti on sieltä löydyttävä ja meidän segmentiksi mä olen valinnut tämmöisen pop-rock-formaatin, jota muilla ei ole. Se, mikä on tärkeää siinä kappalevalinnassa, on tietysti se, että se on tuttu tai tutunomainen. Se on se yksi kriteeri. Se pitää avautua se kappale nopeasti. Mieluummin tämmöinen iloinen, nopeatempoinen. Eli uutuuksia pyöritetään 3-4 kertaa päivässä tietyn muutamia viikkoja. Ja se otetaan rotaatioon niin sanotusti näitä uutuuksia. Niin niitä kappaleita mä metsästä. Mikä on kriteeri hyvälle juontajalle? Sitä ei tietysti suoraan pysty sanomaan tässä esimerkiksi sun äänestä, että olisiko se nyt juuri niin kuin loistava radioääni. Se saattaisi hyvinkin olla. Joskus kuulee kyllä niin puhelimessa jo, että tässä on erikoinen. Sen jälkeen sitten se on vain sitten testiä vaille, että miten pystyy tiivistämään esimerkiksi jonkun tiedotteen puhutuksi sujuvaksi tekstiksi ja miten osaa puhua sitten näitä joutavia biisien välissä. Sitten sen jälkeen on tietysti juontajalla ratkaisee tietysti tämä yleissivistys ja miten hän pystyy sitten luovasti kehittämään tätä omaa identiteettiä siinä ja omaa tapaansa. Mä oon Lahdesta alun perin kotosi ja muuttanut 2000 Turkuun ja täälläkin vielä tein niin sanotusti hanttihommia ennen kuin sitten päädyin opiskelemaan Paasikivi-opistossa 2-vuotinen viestinnän linja ja sen molemmat työharjoittelujaksot meni Auran aalloilla. Työharjoittelujaksojen kautta sitten silloinen ohjelmapäällikkö Moisio Harri totesi, että ehkä sillä on jotain käyttöä myöhemminkin. No mikä tässä sun työssä on sitten niin kuin kaikista semmoista kivointa? Silloin kun se on monipuolista, niin se on ehdottomasti yksi sellainen juttu. Tämä voi olla myös niin kuin tätä tällaisen neljän seinän sisällä istumista hyvin pitkä pätkä. Niin kuin, ja ajallisestikin niin kuin siis voi olla, että joku kesä saattaa mennä hyvin täällä, näin ei tapahdu hirveästi missään mitään ja näin poispäin. Mutta kyllähän tässä on päässyt tutustumaan monenlaisiin ihmisiin eri yhteyksiin niin kuin liittyen ja hyvin monen kirjavasti pääsee niin kuin paikallisradiolla ainakin tekemään juttuja ja muuta, niin silleen voi sanoa ainakin, että on monipuolinen. Onko teillä kuin vapaat niin kuin kädet sitten ohjelmia suunnitellessa, että saatteko te ihan päättää kaikki itse vai? Riippuu, keltä kysytään. Kyllä mä aika pitkälti teen oman hommani, niin kuin mä itse parhaaksi näen. Mä joudun kuitenkin miettimään oman aikatauluni aika pitkälti ja hyvin tarkkaa nykyään, niin se on vähän huono, että siinä tulisi hirveästi säätämään joku sellainen ylempi taho koko ajan sanomaan, että ei kun teekin näin ja teet toi ja käy tuolla ja näin edespäin, koska se on aika tiiviillä aikataulu nykyään, niin sen takia kyllä mä pitkälti itse sitä teen. Totta kai me yhdessä puhutaan ja pohditaan asioita ja tälleen näin, mutta että kyllä mä tällä hetkellä työskentelen aika itsenäisesti, mutta tiettyjen säännöstöjen mukaisesti. Miten paljon sä joudut tekemään semmoisia niin kuin ihan journalistisia töitä? Jos on aikaa ja työstetään joku kunnolla, niin totta kai silloin. Mutta kyllä mä koitan enemmän pitää sen sellaisena kepeänä, viihdyttävänä, kuin se, että lähdetään
ihan viimeisen päälle uppoutumaan. Hienoa olisi, jos olisi aikaa. Okay. No mikä on sitten sellainen niin kuin mieleenpainuvi juttu, mitä sulla on jäänyt mieleen sun urasi aikana? Ne itse aika moni liittyy urheilun puolelle. Turku on kuitenkin kiekkokaupunki. Mä oon ollut Turussa ne vuodet, kun täällä on rämmitty. Ja pari vuotta takaperin sitten lopulta meikäläisenkin odotuksen jäljiltä niin tuli se mestaruus. Niin se oli ihan... Toi nyt ehkä sitten kuitenkin nousee sellaisena yksittäisenä juttuna. Miten näet Auran Aaltojen tulevaisuuden? Kyllä lähtötilanteessa tilanne on erittäin hyvä. Hyvä, koska tässä on muutokset tehty nimenomaan siltä pohjalta, että se on isot resurssit mahdollista käyttää ja on pohjalla ja käytettävissä, niin siinä siltä osin erittäinkin hyvä lähtötilanne ja mennä tästä eteenpäin. Toivon mukaan tämä yhdistymisprosessi tästä etenee hyvin ja asioita saadaan vietyä eteenpäin sitä kautta, että se sieltä olisi entistä viimeistellympää. Mä toivon, että käypä mitä tahansa, niin tämä kanava kuitenkin niin kuin säilyisi olemassa, että sille ei kävisi kylmiä, niin kuin monelle asemalle on kuitenkin käynyt Suomessa. Milläs mielin sä nyt ajattelet jälkikäteen näitä sun Auran Aaltojen vuosia? Ne oli hienoja vuosia, itse asiassa ne oli varmaan tämän elämän niin kuin semmoisia kohokohtavuosia. Sai tehdä jotain ihan uutta, semmoista mitä ei ollut koskaan tehty, erittäin innostavassa, luovassa porukassa, hyvässä työryhmässä. Et tietysti se on semmoinen, mitä Kaiholla aina välillä muistelee, ja se tietysti, että radiomaailma on muuttunut ja mennyt toisenlaiseksi ja ketjuuntunut, ja yksi yksittäinen radioasema, joka oli vähän aikaa ihan komea bisnes, ei nykyään enää mikään bisnes, niin sillä tavalla tietysti hieman Kaiholla muistelee niitä aikoja, jolloin niin kuin olla paikkakunnan ainoa kaupallinen radio, niin olihan se komeeta. Yllä koko Varsinais-Suomen! Radio Auran Aallot, tyylikäs rock ja paras pop!